find more information about Piruetti on website piruetti.fi. During this World Championship competition, you will get 20% discount on all Piruetti clothes. Welcome to Piruetti's showroom. Next team comes from Denmark, Team Amelie. Kilpailu jatkuu ja tanskalainen joukkue on seuraavakin Team Amelit. Janne Jelstad, Martin Elolt valmentavat ja Kristiina Noor on tehnyt koreografian tähän ohjelmaan. Kristiina Noor on tunnettu Viron joukkueiden valmentajana ja koreografina. Valmensi menestynyttä Janika Sunshine-joukkuetta. Tämä joukkue on ensimmäistä kertaa seniorisarjassa MM-kisoissa. Junioreissa on ollut mukana MM- ja EM-kisoissa, jotka on kerran lajin historiassa järjestetty. Team Amelit hyvin kaunista voimistelua ja näyttää Tanskan nousua sieltä sinne keskivaiheiden joukkueiden ryhmään. Ehkä hypyissä ja tasapainoissa vielä liikelaajuudessa jäävät ihan kärkijoukkueelta. Myös liikemäärä koreografiassa on vähäisempi kuin huippujoukkueilla. Tämä oli Team Amelit Tanskasta. Isabella Andersen, Anna Henriksson, Maja Wenke, Laura Sörensen, Anna Kalmark, Julia Torp, Sophie Born. Joukkue kuvailee itseään iloiseksi porukaksi ja heillä on myös erittäin vahva yhteishenki, kuten tietysti monella joukkueella. Tiimityötähän tämä on ja paljon tunteja on tehtävä yhdessä työtä, jotta liikkeet ovat samanlaisia ja yhtäaikaisia. Ja joukkuetoiminta on varmasti se yksi asia, mikä tässä lajissa houkuttelee myös Suomessa paljon tyttöjä mukaan se joukkueen yhteishenki ja kuuluvuuden tunne. Tanskan joukkueen koreografia oli